Suosittu Yachty-Yacht Forest-puku on huippuedullinen lämpimän sään eräpuku erittäin monipuoliseen käyttöön, esimerkiksi metsästykseen, kalastukseen, retkeilyyn ja marjastukseen. Puvusta löytyy useita värejä ja omat mallit myös naisille ja lapsille. Vahva Teflon Wax käsitelty materiaali on likaa ja vettä hylkivää ja kestää kulutusta hyvin. Puvun verkkovuori tuntuu mukavan ilmavalta ihoa vasten. Yachty-Yacht Forest on suunniteltu kotimaisiin olosuhteisiin. Sen leikkaus ja monipuoliset säädöt saavat puvun istumaan mukavasti suomalaiselle vartalolle. Säädöt löytyvät niin takin helmasta ja vyötäröltä kuin hihan ja lahkeen suista. Runsaat yksityiskohdat on suunniteltu toiminnallisiksi. Puvussa on irrotettava huppu ja erillinen hirvikärpäshuppu. Forest-puku on täynnä teknisiä yksityiskohtia, jotka varmistavat puvun sopivuuden eri käyttötarkoituksiin. Huippuominaisuuksista huolimatta Forest-puku on uskomattoman edullinen. Tilaa nyt Yachty-Yacht Forest-puku omaksesi sivun alaosan tilauskaavakkeella.